Mestis. Hockey League. Lähdistilaisuus Kokkola jäähallissa. Ottelu Hermes Roki päättynyt. Täällä on valmentajat Petteri Hirvonen sekä Antti Karhula paikalla. Otetaan aluksi vierasjoukkueen Rokin valmentajan mietteet pelistä. Joo, kiitoksia. Oli vähän vaikea ilta, että oltaisiin siinä ensimmäisessä toisessa erässä päästy tähän peliin mukaan, kun oltaisiin paikoista tehty maalia, niin olisi ehkä antanut meille virtaa ja energiaa, mutta ei onnistuttu. Ja kotijoukkue vähän sai ekan tokan, vähän lahjoja ehkä, että toinenkin pomppi jostain meidän pakin polvareista, että oltaisiin vähän onnea tarvittu siihen alkuun ja oltaisiin ehkä saatu sitä kautta energiaa tuohon pelaamiseen. Ja sitten kun ei saatu paikoista sisään, niin jäi se lisäenergia sieltä saamatta ja sitten tuli sieltä selviytymistaistelua, että hyvä oli kotijoukkue tänään ja käytti paikkansa ja pääsi liian helposti tuohon meidän keskustaan tuolla hyökkäysalueellaan. Ja kauhea on ollut tuota kuormaa, että laskeskelin tuossa, että 25 päivää 11 peliä. Miehiä on tuossa tippunut vähän matkan varrelta ja tosi ylpeä tuosta joukkueesta kuitenkin, että ollaan 14 pistettä saatu kasaan. Siellä ei ole hirveän montaa pistettä niin sanotusti jäänyt matkalle, mitkä oltaisiin voitu ottaa tuossa. Muutama tietysti on, mutta että nyt lähdetään nauttimaan talvesta. Pelataan silloin tällöin ja ollaan energisiä joka ilta, että hienosti kyllä selviydettiin. Ja savolaisen Janne maalissa 5 meni selän taakse, mutta nuoren miehen elämän ensimmäinen jääkiekkopeli miesten sarjoissa ja Mestistä, että hienoa, että uusia Rovaniemen juniorikoulun kasvattaja pääsee taas tähän sarjaan mukaan. Että onnea kotijoukkueelle ja kiitoksia. Joo, otetaan seuraavaksi kiitoksia sinne ja otetaan seuraavaksi Hermeksen valmentaja Antti Karhula. Otetaan tämä mietteet tästä ottelusta, mutta tuossa otetaan vähän tämmöinen, jos voisi laajemman vastauksen saada, eli tämä täällä Kokkolassa nimettiin tämä viikko niin revanssiviikoksi, koska kaikki joukkueet oli kerran kohdattu ja heitä vastaan hävitty, niin vaikuttiko se tähän otteluun ja miten ottelun kulku meni? No siis joo, tämä peli oli kyllä mun mielestä aika hyvä meiltä, että eikä oli 3 peliviikko meille ja vähän tietenkin jännitti se, että kuinka valmiina ollaan, mutta kyllä me valmiina oltiin ja mun mielestä me oltiin oikeastaan koko ilta kuskin paikalla. Siinä tuli semmoisia pieniä, mun mielestä ne oli ehkä enemmän yksittäisiä hetkiä. Roki sai kyllä ihan hyviä tontteja siinä, että silloin Miksa hoiti sen, mutta ehkä semmoinen iso kuva oli kuitenkin, että me oltiin kuskin paikalla. Ja aika semmoiset, sanoisin, että ehyet 60-set saatiin tälle viikolle, että tosiaan sattumoisin kävi näin, että kaikki joukkueet oltiin kohattu ja hävitty vielä ekat 3 peliä heille, että mutta ei me sitä sen enempää oikeastaan ajateltu, itsekin huomasin sen vasta jossain vaiheessa tuossa. Mutta hyvä viikko siis kaiken kaikkiaan, tehtiin kun me 15 maalia ja 5 päästettiin, niin kyllä se mun mielestä 3 peliä aika hieno saldo on ja paljon saatiin onnistumisia laajalla rintamalla, se tietenkin lämmittää ja Miksa oli maalissa hyvää ja mitäs tässä, hyvää fiilis ja huominen ja että se maanantaikin vähän huilaillaan sitten, niin annetaan pikku palkinto jätkille tuosta, tiistaina sitten vasta jatketaan. Kiitoksia valmentajat, minä toivotan hyvää kotimatkaa Rokille kotiin sekä hyvää kotimatkaa UPille tuohon keskustaan. Kiitos.